Maailma tarvitsee koko ajan enemmän akkuja. Niitä tarvitaan sähköautoihin ja muihin sähköisiin ajoneuvoihin, mutta myös osaksi sähköjärjestelmiä varastoimaan omien voimaloiden energiaa esimerkiksi laitoksissa ja kotitalouksissa. Akkujen pitäisi olla myös tehokkaita, kevyitä, turvallisia, edullisia ja vastuullisista raaka-aineista kestävällä tavalla tuotettuja. VTT:n arvion mukaan akkujen suurimmille sovellusalueille eli sähköiselle liikenteelle ja energian varastoinnille ennustetaan 30% vuotuista kasvua. Ja pelkästään Eurooppaan on ilmoitettu rakennettavan lähivuosina yli 300 gigawattitunnin edestä vuotuista akkujen tuotantokapasiteettia. Miten akkuteknologia kehittyy ja millaisia mahdollisuuksia nämä uudet akkuteknologiat tarjoavat? Entä missä ja miten nämä kaikki uudet akut valmistetaan ja kenen toimesta? Ja taas toisaalta, mitkä asiat hidastavat tai estävät uusien, jopa tehokkaampia tai edullisten akkuteknologioiden käyttöönottoa? Tervetuloa kanavalle! Tämä jakson nimi on Seuraava akkuteknologia on jo kulman takana. Aloitetaan litiumista. Litium-ioniakku on se pohja, joka on mahdollistanut siis rakentaa tehokkaita mobiililaitteita sekä kehittää fossiilivapaata liikkumista. Sen kehittäjille myönnettiinkin vuoden 2019 Nobelin kemian palkinto. Litium-ioniakulla on hyvä varauskyky suhteessa painoon ja kohtuullinen latausaika sekä kestävyys. Tällä hetkellä litium-ioniakku on oikeastaan ylivoimainen sen hyvän suorituskyvyn, pitkän käyttöiän ja suuren tuotantovolyymin mahdollistaman edullisen hinnan ansiosta. Litium-ioniteknologiaa käytetään lähes kaikessa matkapuhelimesta läppäreihin ja tosiaan sähköajoneuvoihin, mutta litium-ioniakut ovat yleistyneet myöskin kiinteissä asennuksissa. Kaikista valmistetuista litium-ionakuista noin 60% päätyy sähköautoihin. Alalla liikkuu miljardeja euroja. No mistä litiumia on saatavilla? Maailman suurimmat tunnetut litiumvarannot on Chiilessä, noin 8 miljoonaa tonnia. Australiassa 2,7 miljoonaa, Argentiinassa 2 miljoonaa ja Kiinassa 1 miljoona tonnia. Euroopassa Portugalilla on pienempiä määriä tätä hyvin arvokasta raaka-ainetta. Ja maailmassa litiumin kokonaisvarastojen määräksi arvioidaan 14 miljoonaa tonnia. Sitten tulee hieman litium-ioniakku-infoa. Yleisimpiä litium-ioniakku-tyyppejä ovat NMC-akut, eli litium-nikkeli-mangaani-kobolttiakut. Näiden akkujen etuna on korkea energiatiheys. Tarkoittaa käytännössä siis vaikkapa sähköautossa pitkä toimintamatka yhdellä latauksella. Nämä NMC-akut ovat myös suhteellisen kevyitä ja kompakteja. NMC-akuissa on myös paljon kobolttia, ja tällä koboltilla on huono maine ympäristösyistä sekä johtuen epäeettisestä kaivostoiminnasta Afrikassa. Korkea kobolttipitoisuus voi myös muodostaa turvallisuusriskejä, kuten akkujen ylikuumenemista ja räjähdysherkkyyttä. LFP, litiumrautaoksidi tai LiFePO4-akut. LFP-akkujen etuna on korkea lämmönkestävyys ja turvallisuus, sillä ne eivät sisällä kobolttia. LFP-akut ovat myös pitkäikäisiä ja ympäristöystävällisempiä kuin nämä edelliset NMC. Haittana toki voi olla hieman alhaisempi energiatiheys verrattuna NMC:hen. LTO eli litiotitaanioksidiakut. LTO-akut kestävät paljon näitä latauspurkaussyklejä, mikä tekee niistä tosi pitkäikäisiä. LTO-akkujen haittana on kuitenkin hieman alhaisempi energiatiheys verrattuna muihin litium-akkutyyppeihin. Mutta miltä kuulostaisi akku, jolla voisi ajaa esimerkiksi sähköautolla yli 1 miljoona kilometriä ja jonka kantama yhdellä latauksella voisi olla nelinkertainen nykyiseen verrattuna? Solid state-akut, eli kiinteän elektrolyytin akut. Koska kiinteät aineet johtavat yleensä paremmin sähköä, tämä tarkoittaa teoriassa sitä, että pienempään tilaan voidaan varastoida enemmän energiaa ja myöskin, että lataus olisi paljon nopeampaa. Kiinteää elektrolyyttiä pidetään myös turvallisempana, koska se on käytännössä palamaton. Solid state-akku säilyttää 90% kapasiteetistaan vielä 5000 syklin jälkeen. Helmikuussa tänä vuonna Yhdysvaltain energiaministeriön Argonnen kansallinen laboratorio on kertonut kehittäneensä litium-ilma-akun. Sekin on kiinteän elektrolyytin akku, jonka energiatiheys voi olla siis 4 kertaa suurempi kuin litium-ioniakuissa. Happea ympäristöstään käyttävä litium-akku tarkoittaisi toimiessaan esimerkiksi sähköautossa merkittävästi pidempää ajomatkaa ja kestävyyttä.
Tämän ylikuumenemattoman akun eliniäksi on toki kerrottu tässä vaiheessa vain 1000 lataus- ja purkusykliä. Lithium Air -akut ovat tällä hetkellä enimmäkseen teknologinen projekti ja vielä tutkimusvaiheessa, mutta tämän tyyppinen akku vaikuttaa lupaavimmalta kaikista ja tarjoaa nestemäisten polttoaineiden ominaisenergiakapasiteetin, siis 11,4 kilowattituntia kilolta. Ihan tuorempien uutisten mukaan tutkijat ovat myös kehittäneet ja saaneet laboratoriossa aikaiseksi titaani-ilma-akun. Ja tässä akussa käytetään titaanin ja ilman reaktiota, joka mahdollistaa siis suuren kapasiteetin ja vielä korkeamman energiatiheyden. Tutkijoiden mukaan tätä akkua on mahdollista kehittää jopa 10 kertaa litium-ioni-akkuja tehokkaammaksi. Hienoja uutisia, mutta onko näiden teknologioiden käyttöönotto jo kulman takana? Ei. Yleisesti uuden akkuteknologian siirtyminen laboratoriosta teolliseen tuotantoon voi kestää useita vuosia, jopa vuosikymmeniä. Se riippuu niin monista tekijöistä, kuten teknisen kypsyyden tasosta, taloudellisista, markkinaolosuhteista, sääntelystä ja infrastruktuurin valmiudesta. Akkujen kehitys siis alkaa aina laboratoriotasolta ja sen jälkeen seuraa laajempi kehitysvaihe, jossa vähän teknologiaa skaalataan ja testataan suuremmassa mittakaavassa. Ja kun akkuteknologia saavuttaa teknisen kypsyyden ja osoittaa lupaavia tuloksia, niin sitten se voi edetä kohti teollista tuotantoa. Tämä vaihe voi kestää useita vuosia ja siihen voi liittyä monia haasteita, kuten vaikkapa kustannusten optimointia. Täytyy myös täyttää kaikki laatuvaatimukset ja kyetä kasvattamaan sitä tuotannon kapasiteettia. Säätelyympäristö voi myös vaikuttaa aikatauluun. Ja kokonaisuudessaan uuden akkuteknologian kaupallistaminen voi viedä aikaa, mutta toisaalta myöskin nopeampi kaupallistaminen voi olla mahdollista, mikäli olosuhteet ovat suotuisat. Kehityksen kannalta akkuihin on edelleen haastavaa suunnitella kiinteä elektrolyytti, joka on vakaa, inertti eli ei-reaktiivinen muiden materiaalien kanssa ja sitten samalla säilyttää hyvän sähkön johtavuuden. Esimerkiksi näiden solid state-akkujen elektrolyytti on todettu laajentuvan ja supistuvan käytön aikana, mikä aiheuttaa tietysti vikoja. Litiumpohjaisille akuille on mietitty myöskin vaihtoehtoja. Raaka-aineesiintymät kun ovat piruvia jakautuneet aika epätasaisesti ja materiaalien hinta myös vaihtelee herkästi ja siksi on syntynyt kova paine litium-akku-arvoketjun uudistamiseksi. Ja tämä on tietysti johtanut vaihtoehtoisten varastointikemioiden tarpeeseen. No, se oli vähän hassusti sanottu, mutta toinen vaihtoehto ovat natrium-ioni-akut. Natrium-ioni-akut eli SIB:t ovat nouseva teknologia, joka on nyt kaupallistamisen kynnyksellä ja jolla on aika lupaavia kustannusturvallisuus, kestävyys ja suorituskykyetuja litium-ioni-akkuihin verrattuna. Nämä akut ovat rakenteeltaan samanlaisia kuin litium-ioni-akut, mukaan lukien nestemäinen elektrolyytti, mutta litiumin sijasta niissä käytetään natriumia pääasiallisena kemiallisena ainesosana. Tällä raaka-aineet ovat helposti saatavilla, ovat edullisia ja mikä parasta, akkujen valmistuksessa voidaan hyödyntää litium-ioni-akkujen tuotantomenetelmiä. Yksittäisin haittapuoli niissä on alhainen energiatiheys litium-ioniin verrattuna. Houkuttelevat ratkaisuna ainakin energiavarastoinnissa, jossa elinikäiset käyttökustannukset ei niinkään paino tai tilavuus on se ratkaiseva tekijä. Nämä sopeutus myös raskaiden ajoneuvojen käyttöön. Tiedot natrium-ioni-akuista ja niiden ominaisuuksista, joita voidaan jo verrata litium-rautafosfaattiakkuihin, viittaavat siihen, että autosovelluksetkin voisivat jossain vaiheessa olla mahdollisia. Ensimmäiset SBI-akut ovat olleet jo rajoitetusti markkinoilla. Ja juuri äskettäin kiinalaiset CATL ja PYD ilmoittivat aloittavansa natrium-akkujen massavalmistuksen. Tämä varmasti saa vauhtia natriumioniakkujen käyttöönottoon markkinoilla ja useat muutkin yritykset, kun kehittelevät näitä akkuja, niin meillä voi olla mielenkiintoista tällä rintamalla lähiaikoina. Mutta katsotaan lisää vaihtoehtoja. Huoneenlämpöiset natriumrikkiakut ovat myös lupaava vaihtoehto uusiutuvaan energian varastointiin. Näissä käytetään myös edullisia materiaaleja, joita voidaan siis helposti uuttaa vaikka suola vedestä, merivedestä. Sähköenergia varastoituu ja palaa käyttöön rikkikatodin ja natriumanodin välisen kemiallisen reaktion akulla.
Sitten meillä on vetyakut. Vetyakut käyttävät siis vetyä polttoaineena ja muuttavat sen sähköksi kemiallisen reaktion kautta. Ne ovat erittäin energiatiheitä ja voivat tarjota pitkää toiminta-aikaa, mutta haasteena on vetyinfran rajallisuus ja myöskin aika kallis tuotanto. Fluorivetyakut käyttävät fluoridia negatiivisena ionia ja tämä tyyppinen akku mahdollistaa myös erittäin suuren energiatiheyden, paljon litiumakkuja paremmin. Akkujen kehitystä ohjaa kasvava akkujen tarve ja siksi on mietittävä monia asioita materiaalin saatavuudesta ja hinnasta materiaalin riittävyyteen ja myöskin kierrätysmahdollisuuksiin. Maailmalla tapahtuu paljon ja käydään varmasti myös kilpailua siitä, että kuka kehittää sen seuraavan kulman takana olevan paremman akkuteknologian. Yksi tapa toteuttaa tätä uusien materiaalien etsintää on kvanttitietokoneet ja tätä hyödyntää muun muassa autovalmistaja Toyota tällä hetkellä. Monilla akkuvalmistajilla on jo prototyyppejä, mutta kyllä se haaste edelleen on skaalata tuotanto kaupallisen kannattavuuden saavuttamiseksi. Kiitos katsomisesta. Lisää tietoa energiasta, tulevaisuuden liikkumisesta ja kehityssuunnista löydät tämän kanavan muista videoista. Esimerkiksi näistä seuraavista. Palataan taas.